Hyvää huomenta. Pörsseissä on tömistelty pölyä olkapäällä korjausliikkeen jäljiltä ja hiivitty hitaasti ylöspäin. Suomessa sekä Cargotec että Aspo antoivat uuden ohjeistuksen, missä oli positiivisen yllätyksen makua. Mielenkiintoista nähdä, palauttaako suurempikin rypäs yrityksiä ohjeistuksia kuin vuosakaalla loppupuolella. Ja toisaalta maailmantalouden toimintahan ei selkeästi loppunut koronaan. Vastaavasti Ruotsissa alati useammat yhtiöt alkavat jatkamaan osingonmaksuaan ihan normaalisti. Meillä on tullut paljon kyselyitä, maksaako Nordea ja Aktia syksyllä osinkoa. Eivät maksa, EKP:stä hyvällä katsoa, joten vasta ensi vuoden puolella voi odottaa osinkoa, riippuen toki siitä, minkälaiset ohjeet keskuspankilla siinä vaiheessa on voimassa. Tänään Fedillä on korkokokous, josta odotetaan elvytyskinkereiden jatkumista. Marina kirjoitti aiheesta tarkemmin aamun makrokatsauksessa. Erityisen mielenkiinnon kohteena ovat Fedin omat ennusteet korkojen kehityksestä. Katsotaan hieman sentimenttiä sekä Suomi-sijoittajan keskuudessa että salkunhoitajan piirissä maailmanlaajuisesti. Facebookin osakesijoittajan ryhmän sentimenttikyselyn mukaan porukka on tasan jakautunutta. Toki kysely ei ole niin ultravirallinen, mutta tasaati tieteellinen, mutta tähän asti se on viestinyt suht luotettavasti sijoittajien tuntemuksista. Eilen Twitteriin pälähti useita kaappauksia Bank of American salkunhoitajakyselystä. Tätäkään kyselyä ei kannata lukea kuin piru Raamattua, siihen vastaa noin 200 salkunhoitajaa joka kuukausi. Voi epäillä, vastaako he sen mukaan, mitä he luulee, että muut raportilukijat odottaa heidän vastaavan, ei sen mukaan välttämättä, mitä he oikeasti ajattelevat. Yhtä kaikki, hypätään tuloksiin. Nyt vihdoin enemmistö salkunhoitajista uskoo, että tämä on oikeasti nousumarkkina. Karhumarkkinaralli uskoo enää 29% vastaajista. Huomatkaa tosiaan, että vaikka sijoittajan päähuomio on yleensä SP500, niin suuri osa maailman osakeindekseistä keikkuu edelleen hieman alle, niin korona edeltää näitä huippuja, joten periaatteessa joku voi ajatella, että edelleen karhumarkkinaralli. Salkunhoitajat uskovat, että ylivoimaisesti ns. Ruuhkaisin treidi on teknologiaosakkeet. Sinne tuntuu kyllä kaikki väki pakkautuneen tänä vuonna, missä kaikki on bailaa, on vaikea tehdä ylituottoa pitkässä juoksussa, kun kaikki kivet alkaa olla jo käännetty. Tältä näyttää pidempi historia tässä vastauksessa, mitä salkunhoitajat pitää ruuhkaisena paikkana istua markkinan kyydissä. Kuten huomaa, että teknologia on ollut siellä pitkään, eli mistään välittömästä käänteestähän tämä ei kuitenkaan missään nimessä kerro. Viimeisenä kuvana näytettäköön tämä, mikä antaa ymmärtää salkunhoitajan siirtämän painoa syklisiin sekä arvo-osakkeisiin sekä pois teknologiasta ja terveydenhuollosta. Tällaisia liikkeitä siis ammattilaisilla. Indes.fistä löytyy tänään Marianen Makron lisäksi Cargotec-päivitys sekä teknologiayhtiö Qtistä tuli tuore laajaraportti, eli paljon luettavaa siis tälle päivälle. Kaikille kivaa syksyn jatkoa, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.